Oletko valmis? On. Mikä on sinun nimesi? Saara. Olen asunut Suomessa nyt 2 vuotta. Joo, kiitos paljon. Mikä seuraava? Mikä on sinun lempivuoden aikasi? Talvi on minun lempi-ilma. Onko tämä talvi ollut kiva? Se on private. Joo, koska olen asunut Suomessa paljon aikaa sitten. Minulla on sekreetti. No, sinulla on salaisuuksia. Joo, hyvä, ei kannata kertoa kellekään. Joo. Mikä on sinun lempisanasi? Mielenkiintoinen. Se on kaunis sana. Ja rakasi. Rakas on hyvä sana. Ja mikä seuraava? Se on jo loppu. Ja mennä pois! Joo. No, oletko valmis? On. Mikä on sinun nimesi? Saara. Olen asunut Suomessa nyt 2 vuotta. Joo, kiitos paljon. Mikä seuraava? Mikä on sinun lempivuoden aikasi? Talvi on minun lempi-ilma. Onko tämä talvi ollut kiva? Se on private. Joo, koska olen asunut Suomessa paljon aikaa sitten. Minulla on sekreetti. No, sinulla on salaisuuksia. Joo, hyvä, ei kannata kertoa kellekään. Joo. Mikä on sinun lempisanasi? Mielenkiintoinen. Se on kaunis sana. Ja rakasi. Rakas on hyvä sana. Ja mikä seuraava? Se on jo loppu. Ja mennä pois! Joo.